kaikkivaltias Jumala, joka olet meitä kohtaan hyvä ja laupias, vahvista uskoamme, toivoamme ja rakkauttamme. Psalmien kirjasta. Herrani, sinä olet ollut turvamme sukupolvesta sukupolveen. Jumalani, sinä olet aina ja ikuisesti. Olit jo ennen kuin vuoret syntyivät, ennen kuin maa ja koko maailma saivat alkunsa. Sinä palautat ihmiset tomuksi. Sanot, tulkaa maaksi jälleen Aadamin lapset. 1000 vuotta on sinulle kuin eilinen päivä. Nopeasti se kiiti ohitse, tai kuin öinen vartiovuoro. Sinä pyyhit ihmiset pois kuin unen. Me olemme kuin ruohoa, joka aamulla versoo. Aamu varhaisella kasvaa ja viheriöi, mutta illaksi kuivuu ja kuihtuu. Opeta meidät ymmärtämään päiviemme katoavuus, että saisimme viisaan sydämen. Sinä tulet, Herra Kristus, hetkenä, jota emme tiedä. Sinä olet jo läsnä, kun me vielä odotamme. Sinä tulet kerran, tulet joka päivä, Herra Kristus. Tulet kohti ja yllätät meidät, sinä köyhä, nälkäinen, sairas ja koditon. Anna meidän havahtua, Herra Kristus, anna havaita, että olet keskellämme. Tule, Herra Jeesus. Pietarin kirjeestä. Älkää te, rakkaat ystävät, unohtako tätä. Herralle 1 päivä on kuin 1000 vuotta, ja 1000 vuotta kuin 1 päivä. Ei Herra vitkastele täyttäessään lupaustaan, vaikka hän joidenkin mielestä on myöhässä. Päinvastoin, hän on kärsivällinen teitä kohtaan, koska ei halua kenenkään tuhoutuvan, vaan tahtoo, että kaikki kääntyisivät. Siunaa tänään, Jumala, ota omaksesi. Siunaa tänään, Jumala, vedä lähellesi. Siunaa tänään, Jumala, saata minua. Niin siunatkoon sinua kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.